kutsu tähystykseen. Kaikki puolin oli tosi hauskoja, tosi kivoja hoitajia, siellä täytyy antaa propsit heille, että kestivät kun meikäläinen vitsailee koko sen matkaa. Aina kun tuli joku mutka tai jotain, ne pysähtyivät, mä olisin, että älä nyt sano, että sä oot eksynyt. Se on periaatteessa yksi suuntainen, jota sä oot minun väärään suuntaan, mutta mennään. Se on hyvä, kun se kamera alkaa hytkyä. Mä odotin koko ajan, että lähtee soimaan Apulannan Mato ja tekstit siihen. Joo, mutta se oli aika kivuton oikeesti, että mä oon käynyt kerran aiemmin sen saman. Jännitin ihan hirveesti. Oli niinku sellainen, että ei hemmetti, mitä tästä tulee. Sitten mä ajattelin, että ne on kuitenkin ammattilaisia, niillä on vaitiolovelvollisuus myöskin, jos ne jotain sieltä löytää. Ja sitten, että en mä nyt sano, että siellä on mulla ollut vähän omituisia jatkoja ennenkin. Sitten mä oon mennyt sinne tähystykseen, mä oon se, että noin, ei mitään, nämä lääkärit, siellä ei oo ketään tuttua. Sitten tulee se, moi Joonas! Mä oon se, mitä vittua? Moi yläasteella, kaveri. Sitten se kysyy, että haittaako sua, että mä oon täällä? Eikö sua haittaa, että mä oon täällä? Sitten se selittää, että joo, toi sanoo lääkärille, että okei, mä tunnen tämän henkilön, että haittaako se, että mä oon täällä näin, niin se lääkäri käski kysyä sulta, niin eihän se ole mikään ongelma. Onko se joku ongelma? Sano heti vaan, jos on joku ongelma. Eihän se ole, onko se ongelma? Mä voin mennä kyllä heti pois, jos se on joku ongelma. Mutta koska mä olin nolostunut, niin mä otin sellaisen niinku puolustuksen päälle. Mä olin, että ei se mikään ongelma ole, tuu vaan! Naiset on nyt sellainen, että on tyhmä. Se odotti, että sä sanot, että ei, niin sen ei olisi tarvinnut tulla katsoa sun persettä sinne. Niin. No nykyään mielenkiintoista, kun sä tulee tuossa kadulla vastaan, niin sä vaihtaa aina kadun puolella. Kiitos,